Osaatko kultaa? Osaan. Mitäs täällä taas tapahtuu? Tänään nyt hyvä mies tää venttiili, että toi vedetulo lakkaa. Muuten noin vedet on kaikki tuolla meillä alakerrassa. Isä, älä viiti. Kyllä Pekka osaa. Siltä näyttää juu. Onks sulla edes jakoavainta? Älä koske mihinkään. Pitää kutsua putkimies. Nyt sitä ei enää tuu. Voitte käyttää sitten tätä meidän alakerran vessaa. Siis. Niin meidän vessaa. Hallussa tää on ihan... Meni korvaa jo. Kummasta otit? Habe sie Angst. No niin, ja nyt pullille. Laitapas Minna kahvit tulemaan. Ai teillä on nyt tää sohva sitten tässä keskellä. Joo, tää on mun isoisän vanha. Ois tarkoitus vähän entisöidä. Miks? Tää on jo entinen. Se on tuoksu muisti ihmiselle erittäin tärkeetä. Sitä muistaa tietyt tapahtumat ja asiat tuoksujen perusteella, tiedätkö? Mä muistan kouroksen. Se oli siis ihana tuoksu. Yksi jumalainen kunti lukiossa käytti sitä. Mä olin ihan rakastunut siihen. Sitten mä astin sitä iskälle joululahjaksi. Mun pitää päästä. Mua on ruvennut ahdistamaan tää paikka. Tää ikuinen ja alati kaikkialle tuoksuva, levittäytyvä, korvapuustin imelä tuoksu. Se symbolisoi tätä meidän elämäntilannetta, tätä meidän jumia. Me ollaan ihan jumissa. Eikö se osaa leipua mitään muuta kuin näitä? Mitä me voitais nyt tehdä sinne sun ahdistuksenne? Ihan puutuu kädet, pitää päästä pois täältä! Mun koti, mä oon aina asunut täällä. Joo, sä olet aina asunut, mutta mä en oo. Mä oon asunut täällä ihan tarpeeksi. Me rakennetaan oma koti. Minna, mä rakennan sulle oman kodin. Mä olen mies. Mä luon meidän tulevaisuuden perustukset ja perusteet. Oman kodin.